Miten sä voit vieläkin syyttää mua? Mä näin, kun sä menit siihen punaiseen autoon. Se sama, mikä meinas ajaa 2 kertaa mun yli. Marianna, rakas, me puhuttiin tästä jo. Sä et saa antaa valtaa harhaisille ajatuksille. Kukaan ei vainoa sua, eikä halua sulle pahaa. Paitsi mun oma äiti. Tajuatko sä, miten järjettömältä tuo kuulostaa? Jos me mentäis yhdessä lääkärin puheelle... Vainu helvettiin mun kodista ja elämästä! Ulos! Mä haluan nähdä sua enää ikinä! No, sekö nyt sitten ihan tosissaan seurustelit sen Marianan kanssa? No näin on. Eikä kuuntele enää yhtään saarnaa siitä aiheesta. Eipä niistä ole aikaisemminkaan vissiin mitään hyötyä ollut. Paitsi en mä kyllä edelläkään ymmärrä. Kato, makuasioista ei voi kiistellä. Mulle ei uppo sellaiset ylimieliset jalkaliikat niin kuin Kamilla. No on mun puolesta mitä mieltä tahansa Marianasta, kun pidät sen omana tietonasta. Sopii kuule vallan mainiosti. Millä 4. tulee? Ihan kohta. Muokkasi sen lempijäätelöä. No sehän on kiva juttu. Olispa mullakin tommonen broidi. Voi. No kuule, kokeilepas. Oot pari vuotta reissussa, niin voit saada vaikka mehuja. No ehkä mä sitten meen, kun ettei sitä oikein juttu seuraks. Mä tuun myöhemmin moikkaamaan sitä maailmanmatkaa. Joo. Mä en malta odottaa, että Elias tulee. No ihan kohta se tulee. Hei, sä voisit odotella piirtää sille vaikka kuin tervetulias korvi. Joo. Noin. Sori kun raahasi sun mutsi Ele teille yllätyksenä. Mä ajattelin, että ilman puhdistaminen olisi tullut tarpeeseen. No niin, se taisi tullakin. No saitteko te juteltua? Joo, vaan kerroin sille rehellisesti, mitä mä ajattelen. No, mitä? No me saatiin nyt lopullisesti välit selvitettyä. No, sittenhän se meni just niin kuin piti. Mut mä oon aina sun puolella. Ja ajatuskin siitä, että Raakel halusi jotenkin vahingoittaa sua, niin... No mut pääasia, että sä et enää ajattele niin. Mä en halua, että sä vajoat enää minnekään synkkiin vesiin. Mä vajoon mihinkään, kun mulla on sut. No lupaatko? Mä lupaan. Ai säkin oot täällä. Mun tuli vaan nopeasti käymään. Miten sun ja Raakelin tapaaminen meni? No, me päätettiin sen kanssa, että me pidätä nyt hetkeä yhteyttä. Tai siis enää ikinä. Ja mä päätin. Aika iso päätös. Ootko sä alkanut taas epäilemään sun äitiä? En. Mutta mä uskon, että mä toivon paremmin, jos ei se ole muistuttamassa niistä ikävistä asioista. Ymmärrän. Ja voithan sä aina myöhemmin muuttaa sun mieltä, jos siltä tuntuu. Just nyt sun onkin tärkeintä keskittyä vaan paranemiseen. Kiva, että oot samaa mieltä. Eikö Sergei sit ollut? Mä en kertonut sille. Se käsitti väärin, se luuli, että me saatiin äidin kanssa asiat selvitettyä. Se oli niin iloinen siitä, mä en halunnut pilata sitä. Sergei on muutenkin ollut niin huolissaan. Voisit olla kertomatta sille. Hyvä on. Ja onhan mulla tää vaitiolovelvollisuus. Mä tein... Sätkin vähän peseeroa sun äidistä. No se ei näköjään musta. Et sä meinaa vastata? No en mä halua sitä mun elämään. Sun täytyy sanoa toi sille niin, että se ymmärtää. Muuten se ei jätä sua ikinä rauhaa.
Voitko olla soittamatta tänne? Mä haluan olla sunkaan missään tekemisissä. Mä kunnioitan sun päätöstä. Mä vaan soitin kertoakseni, että mä olen lähdössä Helsingistä. Mutta sitä ennen mä haluaisin hyvästellä sut kasvotusten. Mä haluaisin nähdä sut vielä yhden kerran. Se merkitsis mulle hyvin paljon. No okei. Terve. Kiitos, että tulit. Mä en yhtään tiedä, miten toimisin Mariannan kanssa. Miten niin? Ettekö te just sopinut? Niinkö se sulle väitti? No se sanoi, että te puhuitte asiat selviksi. Sillä tyttön rukalla on asiat huonommin kuin mä kuvittelin. No valehteleks Marianna mulle vai? Se katkasi muhun välinsä kokonaan. Ja luulee yhä, että mä yritin ajaa sen yli. No ei se mulle mitään tämmöstä puhunut. Ehkäpä Marianna ei halua, että sä saat tietää sen ajatuksista. Se on sairastumassa uudestaan. No, mitä mun pitäisi sitten tehdä? Äiti! Ootko täällä? Sergei! Äiti on tässä. Kiva, että pääsit tulemaan. Mä jo pelkäsin, että sä tuukkaan. Mitä sä haluat? Mä haluan tasata tilit. Äiti kiltti päästä meidät pois. Voi kultaa mussukka. Teistä toinen pääsee kyllä pois. Arvasit oikein. Kurjet kelluu, mutta kuula uppoaa. Riudo vaan. Katsotaan, miten sä pärjät vedessä ton painon kanssa. Eikö sulla ollut mafiatausta? Tiedä, vaikka tuolla pohjassa odottaisi joku kaverisi. Mikä takia sä teet tän? Luulin, että sä välität musta. Niinhän mä välitinkin. Kunnes sä tapoit Johannan, niin teit mun elämästä helvettiä. Se oli onnettomuus, äiti. Sun takia mä olen ollut 20 vuotta elävä kuollut. Sinä päivänä, kun Johanna kuoli mun sydänlukkas lyömästä. Kaikki ilo mussa muuttui tuskaksi. Mulla ei ollut enää mitään syytä pysyä hengissä. Kunnes pieni kipinä syttyi mun sisällä. Unelma siitä, että sä joskus koet sen saman tuskan. Sä veit mun kaikkein rakkaimman. Ja nyt mä teen sen saman sulle. Nyt katsotaan, osaako vävyehdokas uida. Älä tee sitä. Tapa mieluummin mut, mä teen ihan mitä tahansa sä haluat. Mä en päästä sua niin helpolla. Sun kannalta sitä on vähän ikävää. Sä oot mukava poika. Ainoa, joka tästä hullusta on välittänyt. Näin ne elämän arvokkaimmat asiat joskus otetaan pois. Katso tarkkaan. Tämän hetken sä muistat loppuikäsi. Rakas
rakastan sua. Vuokralaiset.